Suomi sijaitsee Pohjois-Euroopassa Itämeren rannalla. Valtion alue- ja leveyspiirien 60–70 astetta pohjoista leveyttä ja pituuspiirien 22–31 astetta itäistä pituutta väliin. Suomen naapurivaltion lännessä on Ruotsi, pohjoisessa Norja ja idässä Venäjä. Lisäksi merentakainen naapurivaltio etelässä on Viro. Eteläosastaan Suomi rajoittuu Suomenlahteen ja länsiosastaan Pohjanlahteen. Nämä molemmat lahdet ovat Itämeren osia. Ruotsin ja Suomen rajalla Pohjanlahdesta pohjoiseen virtaa Tornionjoki, rajajokena. Tenojoki rajoittaa taas osaksi Suomen Norjasta. Itärajalla vastaavia maamerkkejä ei ole rajoina. Suomen pääkaupunki on Helsinki ja se sijaitsee Etelä-Suomessa Suomenlahden rannikolla.